Ups, väärä kanava, koska tämä... Tämä on Janin liikenneohjelma. Mulla on sitten 30-vuotinen kokemus autoista. Moni voi muistaa mun tekoautoista ja muista, mutta tänne mä oon tullut puhumaan driftingistä. Mitä se on? Ja mitä siinä tulee tehdä? Ja miksi meidänkin tuli sitä seurata? Eiköhän laiteta esitys pyörimään ja saadaan vähän kättä pitempään. Näin. Mitä on drifting? Mikä voisi olla parempi aihe Janin liikenneohjelman ensimmäiselle jaksolle? Miksi minä sitä seuraan ja miksi sinunkin pitäisi? Ja miksi se haastaa sovillaan FIAn Formula 1-luokan? Varoitus, autoaikuisviihdettä tulossa. Jos et pidä autoista, autokulttuurista tai skeneestä, käännä kanavaa. Siltä tämä striimi. Tämä ohjelma ei ole sinua varten. Kannustetaan Lauri Heinonen Euroopan mestaruuteen. Nyt kaikki kynnelle kykenevät tämän esityksen jälkeen, jotka tämän näkee, jotka ennen driftingiä seuranneet tai katsoneet. Mä olen siis Jani Ikävalko, entinen virittäjätuunari, nykyään myös ekoautoasiantuntija. Ja mä rupean tekemään tämmöistä Janin liikenneohjelmaa. Toivottavasti teillä on kivaa ja mielenkiintoista tämän seuraavan esitykseni parissa. No mitenkäs sitä driftingia nyt sitten ajetaan? Miten siinä pitää tehdä oikein? Tässähän nyt ei ajeta kelloa vastaan. Tämä on show. Arvostelu ja tyylilaji. Eli tyylilajien tyylilaji, jossa parhaiten, nopeiten ja kauneiten autolla lentänyt saa parhaat pisteet ja parhaalla show-meiningillä. Ja jos katsojat antaa suorituksen päätteeksi isot uploadit, kilpailija tietää suoriutuneensa silloin vähintään tyydyttävästi. Ja katsojia näissä tapahtumissa sitten myös riittääkin. Eli autolla lennetään sivuluisussa mahdollisimman kovaa, mahdollisimman suuressa luisukulmassa ja mahdollisimman suurella show-elementillä. Tuomarien pyytämää ajolinjaa pitkin. Jos ei ole luisua, ei ole driftiä. Tuloksena on silloin 0 pistettä suorituksesta. Eli tähän Riikan ensimmäiseen entry pointtiin, mistä alkaa suoritusalue alkukiihdytyksen jälkeen. Tähän tullaan siis nopeudella 140 kilometriä tunnissa minimissään sivuluisussa. Ja tämä rata on muuten sitten kapea pienillä turva-alueilla. Ja jos te nyt luulet, että tämä on vain parkkipaikkojen kuminpolttoa tai semmoista pyörimistä, niin erehdytte. Kyllä tämä on ihan oikeaa moottoriurheilua. Eikä mikään vitsi. Nimittäin nyt me ollaan oikeasti niin kuin tultu ulos varjoista. Seuraavassa me nyt vähän sitten selostan tarkemmin, että mitä tässä pitäisi tehdä, mitä nämä merkinnät täällä on. Arvosteluperusteet. Ja tämä on nyt Drift Masters-sarjan arvosteluperusteet. Eri sarjojen arvosteluperusteet saattaa vähän poiketa, esimerkiksi Japanissa, mistä drifting on alun perin lähtöisin lajina. Mutta koska Drift Masters on nyt käytännössä sitten Euroopan mestaruussarja, missä ajaa kaikki maailman kovimmat kuskit, ja on kovatasoisin sarja, niin käydään nyt läpi sitten Drift Mastersin arvosteluperusteet täsmälleen. Eli suorituksestahan saa 100 pistettä, jotka on siis jaetaan sitten vielä alakategorioihin, eli ajolinja 60 pistettä, luusukulma 20 pistettä ja sitten seuraavassa diassa on vielä tyyli 20 pistettä. Mutta käydään nyt ensin läpi tämä ajolinja, eli line, mistä saa kaikkein eniten niitä pojoja siihen omaan suoritukseen. Ja tämä nyt on nimenomaan se yksinajo, lajittelu, mikä on ensin tämä tapahtuman alkuosuus ennen sitä pariajoa. Eli mitä pitää tehdä yksin ajossa, mitä radalta pitää suoriutua nyt, kun lähdetään sitten menemään mahdollisimman suuressa sivuluisussa tätä merkittyä rataa pitkin. Ja ajolinja on ensimmäinen, ja sun pitää löytää kaikki pyydetyt alueet sivuluisussa. Ja suoritusalueelle mennään valmiiksi jo sivuluisussa myöskin, eli tuosta lähtien.
ollaan tulossa. Ja nämä pyydetyt alueet, niitä sanotaan klipeiksi, tai vaikka zone 1 tai vaikka bokseiksi. Mutta kutsutaan nyt kun useimmiten ihmiset sanoo näitä klipeiksi, lajiseuraajat ja asiantuntijat, niin minäkin sitten sanon näitä klipeiksi tästä eteenpäin ja viittaan nyt näihin bokseihin sitten klippeinä. Eli jos tuohon tullaan nyt, tuossa on ensimmäinen klippi, tuohon pitää tulla sivuluusussa. Jatkaa sivuluusussa näin, tämä koko mutka, jonka jälkeen sivuluusu jatkuu näin. On puolenvaihto, klippi numero 2. Vaihdetaan näin ja takarenkaat pitää osua tuohon klippiin sisään mennessä ja tulla ulos siitä, jonka jälkeen sivuluusu jatkuu tämän mutkan läpi näin. Klippi 3 pitää löytyä, jonka jälkeen mennään 4, jonka jälkeen taas puolenvaihto. Koko ajan mennään sivuluusussa. Klippi numero 5, mikä on aivan sitten täällä radan äärilaidassa. Jonka jälkeen vielä sitten puolenvaihto ja tässä on sitten betonimuuri. Tämä on siis Riikan ratakaavio. Tullaan vielä koko tämä boksi pitää tulla sivuluusussa näin, tämä hiusneulan silmä, jonka jälkeen päästään maaliin ja suoritus on päättynyt. Ja minkä takia mä nyt otin tämän Riikan rata-alueen tähän, niin tämä on nyt yksi maailman vaativimpia driftiratoja ja maailman nopeimpia. Niin tämä on ihan hyvänä esimerkkinä nyt sitten suoraan syvää päätyy hypätä teille, että mistä on kysymys ja kuinka hurjaa touhua tämä oikeasti on. Erinäisten parkkipaikka-8-kisojen sijaan. Tämähän on vielä helppoa. Eihän tässä nyt tarvitse muuta kuin sivuluusus tulla vaan vaikka 4,50 näin. Koko ajan vaan takapyörät jauhaa näin. Ja mennä tää rata läpi. Mutta sen lisäksi on myös muita arvosteluperusteita. Meillä on luusukulma nimittäin, mistä saa 20 pistettä. Eli autojen operaattorit kautta kuljettajat arvostellaan heidän kyvystään pitää korkea sivuluusukulmaa yllä suorituksen aikana. Koska tämä on Drift Masters, ei Drive Masters. Eli jos lähemmäs 90 asteen sivuluusussa pystyt vetämään tämän suoritusalueen läpi klipit löytää, niin se on hyvä. Sitten sulla on jo 80 pongoa tässä plakkarissa 100 pisteestä. Käydään vielä läpi tätä rakennetta moneen kertaan, niin jos ei nyt ensimmäisellä kerralla nyt vielä mennyt kaaliita eikä hoksaa, että mikä tämä tapahtuman rakenne, niin ei mitään hätää kuulkaa. Käydään tätä nyt moneen kertaan läpi eri näkökulmasta. Ja tässä nyt sitten kuvassa Jarkko Jylhä, joka on driftingin Suomen mestari, niin hänen ajokkina on Toyota Chaseri ja moottorina 2JZ, niin tyylinäyte nimenomaan tästä luusukulmasta. Eli siinä on eturenkaat käännetty lähestulkoon tappiin ja 90 asteen sivuluusukulmassa siinä on Jarkko hienosti löytänyt takapyörillä yhden klippipointin. Tämä on jostain Suomi-kisasta. Ja tehojahan näissä vehkeissä sitten piisaa. Vähintään saman verran kuin Formula 1, eli siinä on Jarkonkin kilpa-autossa, joka on alun perin muuten katuauto, niin siinä on yli 900 hevosta suunnilleen. Moottorin legendaarinen Toyotan 2JZ. Käydään näitä moottoreitakin lähemmin sitten läpi vielä seuraavissa dioissa. Esimerkiksi näin. No, kun se nyt ei vielä riitä se luusukulma ja se, että löytyy kaikki klippipointit sieltä radalta, niin sitten on nimenomaan myös se show-elementti tässä mukana, koska tämähän on tyylilajien tyylilaji, tämä drifting. Ja ne jaetaan vielä, tyylipisteet jaetaan vielä 3 alakategoriaa. Ja siitä on 20 pongoa jaossa, millä sitten erotellaan todellakin ne huippusuoritukset vaan tavallisista drifting-suorituksista ja millä saadaan tosissaan niitä yli 90 pisteen vetoja, mistä katsojat antaa raikuvat aplodit ja selostajatkin huutaa mikkiin niin, että korvissa helisee. Niitä legendaarisia drifting-videot, mitä olette joskus ehkä nähneet YouTubesta. Eli ensimmäinen tyylipiste alakategoria on drifting lähtö, initiation. Kun lähdet aikaisin driftiin ja olet jo valmiiksi, siellä on semmoisia keiloja laitettu radolle, mistä lähtien pitää olla jo driftissä, eikä vasta, ja mistä suoritusalue alkaa. Niin sitä arvioidaan. Sen lisäksi myös kulmaan asettumista, eli kuinka nopeasti välittömästi pääsit siihen tavoiteltuun luisukulmaan, kunnon driftikulmaan. Ja myös sitten operaattorin kyky lähteä driftiin pehmeästi. Eli pehmeästi paiskataan auto sivuluisuun ilman ylimääräisiä
koukeroita tai krumeluureja tai muuta ratinvatkausta tai semmoista. Ja kaikista pienistä korjauksista sitten vähennetään niitä tyylipisteitä. No sitten myös esimerkiksi suorituksen sulavuus arvioidaan ylipäänsä, mistä on 10 pistettä jaossa. Siis tämä on alakategoria. Jos maksimi on 20 yleistä, niin tämä on 50 ja 5, niin siitä tulee 20. No, suorituksen sulavuus sitten, esimerkiksi pehmeäliikkeinen puolenvaihto. Se mitä äsken katsottiin, että menee sulavasti ja nätin näköisesti, kun vaihdetaan sivuluusukulmasta toiseen. Ja kulmasta kulmaan lukitus. Eli kuinka maksimikulmasta heität toiseen maksimikulmaan, vaan pehmeästi auton. Ja kuinka pehmeästi ja rauhallisesti auto liitää läpi radan ilman ylimääräisiä keikkumisia tai niin sanottuja woblaamisia tai heilumisia tai muuten. Ja nämä nyt on otettu Driftmastersin sääntökirjasta, että jos minä nyt sanon tässä jotain väärin, niin valitukset voi lähettää Driftmastersin tuomareille. Ja sitten se kaikkein paras osuus driftingiä, mitä vain missä erotellaan vielä se viimeinen 5 pistettä oikein jyvä takanoista. Ja mikä erottaa mestarit tavanomaisista driftaajista, eli päättäväisyys, commitment, tasainen ja johdonmukainen kaasun käyttö. Ja vauhdin ylläpito, eli jos lujaa on lähdetty suoritusalueelle, niin lujaa se myös sitten pysyy suoritusalueen loppuun asti se vauhti. Ja käyttää nimenomaan sitä auton momentumia täyttääkseen ne klippien väliraot. Ja käyttää koko leveydeltään rataa. Eikä vaan sitten driftata vähän sivuluussa esimerkiksi keskellä rataa. Ja sitten se viimeinen show-elementti. Englanninkielestä käännetään nyt suoraan sääntökirjasta, eli saa sen näyttämään vaaralliselta. Lähesty kaikkia radan reunoja ja seiniä suurella itseluottamuksella. Ja tässä nyt on sitten pienen fanijoukon mukaansa kerännyt Max Heiritzin tyylinäyte tässä oikeassa alanurkassa. Varsinainen lentäjä, joka saa joka kertaa jostain täydet commitment-pisteet ja ylipäänsäkin style-pisteet. Lähestulkoon 20. Aina ihan täysiä. Täydellä, suurella sydämellä ja suurella showlla. Ja mahdollisimman suurella nopeudella. Hänen ajokkinsa on Nissan S13. Moottorina 2 JZ, noin 800 hevosta ja 1000 newtonia. No S15-keulahan tuossa kyllä on, jos haluan faktoja sitten oikein hieroa, mutta tämä on nyt yleinen esitys aiheeseen. Vielä ne drifting-asiantuntijat, kun tätä seuraa, niin saattaa välillä ehkä raapia päätään, mutta älkää välittäkö. Ei tämä ole niin vakavaa, varsinkaan nämä tämmöiset. No, driftingin hurja luonne, muurin halaus, mikä on myöskin siinä Riikan viimeisessä hiusneulan silmässä. Eli auto vedetään, paiskataan sivuluusussa aivan siihen clipping pointille, mikä on sen betoniseinän vieressä. Tästä on myös tullut joskus kritiikkiä, että onko se nyt tarpeellinen se betoniseinät. Voisi se olla vaan se boksi, mihin yritetään ajaa ja sitten tuossa nurmi- tai hiekka-alue, mutta tämä kuuluu Driftmastersiin ja driftingin. Että välillä nyt sitten myös autot osuu, että tässä nyt tämä keltainen Bemari, mikä on Benedictus Zurban tyylinäyte, niin eikö tuo nyt vähän, jos tämä nyt näin tulee tästä, niin ei siinä nyt ole valokuvakaan mahu väliin. Tuohon nyt on osunut jo siis tuohon seinään. Että tämä on aika hurja show, tämmöinen maailmanlopun show ja paljon menee perävaloja ja kuitutakapuskureita rikki tässä lajissa välillä, mutta erittäin näyttävä ja henkeä salpaavaa menoa tarjolla. Siinä on tämän kauden ruukien Adam Altsien tyylinäyte tyylikkällä BMW E36. No se pitää sitten vetää, kun vedetään lähelle muuria. Sitä voi ehkä vähän hipasta, mutta ei saa osua.
Ja sitten sanotaan vielä tästä show-elementissä, että siinä on James Deanin tyylinäyte, että takaspoilereilla vetästään nuo tötsätkin tuosta päältä sitten mukaamme, kun mennään. Että ne saattaa sitten sitä lennellä pitkällekin välillä, mutta ei sentään katsomaan asti. No driftinghän ei siis riittäisi show-lajiksi vain yksilöajona, vaan oikea drifting on pari ajoa. Kaksintaistelua sivuluussa toista kuljettajaa vastaan. Tämä on nyt sitten sitä oikeaa driftingiä. Minkä takia me seurataan driftingiä ja minkä takia me ollaan siitä kiinnostuneet. Ja mikä on sitä vaativaa, oikeasti vaativaa touhua. Ja miten nyt Heinosen Laurikin sanoi, että se vaatii oikeasti avaruudellista hahmotuskykyä viedä tuhateppasta autoa suurella nopeudella sivuluusussa ja asemoida se sitten toista autoa, toisen auton lähelle. Kaikilla ei välttämättä sitä kykyä sitten ole. Ja tarkoitus on ajaa mahdollisimman lähellä takana tulevan on tarkoitus mahdollisimman lähellä ajaa eellä ajavaa, että takana tulevan eturengas osuu käytännössä eellä ajavan oveen kolkutellen. Siinä on yksi taisteluvari Irlannin kisan lähtöviivalla. Lähetteen George, joka on kerännyt myöskin pienen fanijoukon seuraajia. Se on oikea tämmöinen ylempi auktoriteetti, joka päättää, että ajetaanko vai ei ajeta, vaan kun kilpailun auto menee on niin kovaa epäkuntoa, että ei päästetä enää radalle. Ja sen lisäksi myös pikafiksaa myös nopeasti kilpailijoiden radat ensimmäisen vedon jälkeen. Että saadaan nopeasti vaan seuraavaa vetoa sitten auto taas ehjäksi radalle. No siinä on nyt sitten tyylinäyte todella hienosta pariajosta. Oikein Duel of Fates, Lauri Heinonen vastaa Conor Shanahan. On muuten yhdellä äänellä tuo 2023 finaaleissa Puolan suurimmalla stadionilla ja maailman suurimmassa drift-tapahtumassa. Drifting on hieno show. Valitettavasti Lauri nyt jäi sitten meidän Conor Shanahanille tässä ja Conor Shanahan kruunattiin sitten 2023 Euroopan mestariksi. Tai semmoista moottoriurheilua on. Siksi tämä esitys onkin, että nyt kannustetaan Lauri Heinonen sitten Euroopan mestaruuteen. No, kaksintaistelun säännöt. Mitä siinä sitten oikeasti tehdään, niin puhekielen on vakiintuneet Suomessa termit lead ja chase helpottamaan nyt sitten viestintää. Eli se etuauto on liidaaja ja taka-auto on chaseaaja, chase tai chaseaaja, chasettaja. Miten haluattekaan lausua suomalaisella rallienglannilla tuon nämä termit. Ja kumpikin kuljettaja on siis taistelupareista on vuorollaan liidi ja vuorollaan chase. Ja näiden kahden ajokerran jälkeen enemmän pisteitä saanut menee sitten parista jatkoon. Ja mitä tässä nyt sitten tarkalleen on tehtävä, niin etuauton tavoitteet. Sun pitää ajaa lajittelussa pyydettyä linjaa, eli se mitä me äsken käytiin läpi. Ja pyrkii ajamaan siis 100 pisteen lajitteluveto. Eli se löydä ne klippipointit mahdollisimman suuressa sivuluusukulmassa ja mahdollisimman suurella show-elementillä. Mahdollisimman vaarallisen näköisesti, mahdollisimman suurella nopeudella. Ja sen lisäksi sun pitää ajaa seurattavissa oleva suoritus ja ennakoitavissa oleva suoritus, että takana ajava pystyy oikeasti sun suoritusta sitten seuraamaan kunnolla. Etkä tee mitään ennalta-arvaamatonta tai yllättävää siellä radalla, koska nopeudet on hurjia. Ja takana olevan on siis tarkoitus tulla mahdollisimman lähelle, niin jos sä siinä teet jotain yllättävää tai meet eri linjaa, niin eihän se sitten onnistu, vaan sitten tulee romua yksinkertaisesti. Ja sitten tuomarit katsoo, että kenen syy oli, niin päättävät sitten jatkonmenijän siitä parista. No sen lisäksi myös paria, jossa tuomarit on lisännyt sinne suoritusalueelle sitten kiihdytys- ja hidastusalueita. On määränneet, että missä liidiauton pitää kiihdyttää tai missä sitten hidastaa. No mitäs taka-ajan tavoitteet pitää tehdä sitten kaksintaistelussa? No
No sen pitää sitten lähteä driftiin ennen tai samaan aikaan kuin liidiauto. Mutta ei yhtään myöhempää. Tää tulee miinuspisteitä sitten siitä. Ja pitää ajaa niin lähelle liidiautoa kuin mahdollista ja pidä se läheisyys niin pitkään kuin vaan mahdollista. Eli tulla käytännössä siihen, miten tässä nyt katsottiin. Tulla aivan tuohon viereen driftaamaan. Ja niin kuin mätsätä se kulma ja nopeus, mitä liidiauto tekee. Siinä on Conori esimerkiksi hienosti mätsännyt Heinosen Laurin nopeuden ja kulman. Ja ikään kuin imitoi ja matkii Laurin linjaa. Eli taka-ajajan pitää sovittaa siis liidiauton driftikulma omaa ja mahdollisesti myös päihittää sitten vastustaja, eli liidiauto ajamalla jyrkempää kulmaa. Sekin on sitten mahdollista, siitä saa pisteitä. Ja takana tuleva siis imitoi matkii liidiauton puolenvaihdot ja linjan koko suoritusalueen läpi. Puolenvaihdot onkin sitten se rankin ja kovin osuus, eli käytännössä siinä chase-auton pitää sitten vähän ennakoida etukäteen, että kohta se lähtee vaihtaa puolta, kun se lähestyy tiettyä clipping pointtia radalla, niin vähän siinä sitten ennakoida ja jarruttaa, että pääsee sitten taas että takana oleva pääsee sitten taas etuauton vierelle puolenvaihdon jälkeenkin mahdollisimman nopeasti. Niin parhaimmillaan se nyt sitten muistuttaa semmoista vähän niin kuin pariluistelua. Jotkut joskus sanoo, että drifting on vähän niin kuin taitoluistelu, mutta autolla. No, niinkin tätä voisi kyllä kuvailla. Ja esimerkiksi Drift Mastersissa ajetaan sitten top 3-2-kaavio, missä aina sitten kustakin taisteluparista mennyt oleva pääsee jatkoon ja kohtaa sitten aina toisen taisteluparin voittajan. Ja sitten lopuksi ajetaan finaalit, mistä selviää sitten kunkin osakilpailun voittaja. Katsotaan tämäkin vielä sitten uudelleen tuossa muutaman kalvon päästä. Ja kaaviohan muodostuu tietenkin siten, että lajittelussa parhaiten menestynyt niin saa sitten vastaansa tyyliin sitten sen 32 sijoittuneen lajittelussa, että voi alkaa helposti ja kiristyy sitten. Ja sitten lajitteluinen toinen taas kohtaa saman tien lajitteluinen 31. ja niin edelleen. Eli just silleen limittäin, että ajat hyvin lajittelut, niin saat helpompia vastustajia vastaan heti aluksi mentäessä kohti finaalia. Ja sitten jos taas meni lajittelut mönkään, niin sieltä tulee sitten kovempi ukkoja vastaan sitten kaavio, jossa top 3-2 kaavio, jossa sitten jo heti alkuunsa. Ja luo sulle sitten heti jo sitten painetta ja ongelmia, että lajittelu meni pieleen, niin top 3-2 ensimmäinen vastus on viime kauden Euroopan mestari, niin siinähän nyt sitten omat ruusuiset tulevaisuuden kuvat sitten tapahtuman jatkolle ja omalle kilpailun suoritukselle ja pisteytykselle ja menestymiselle. Scooter sanoi joskus hittibiisissä, että chase is better than the catch. No niinhän se on. Se koko ajan johtaa teillä ajavaa, mutta et ihan saa sitä kiinni. Vaan arvaa kuinka lähelle mennään sitten loppujen lopuksi. Siinä on esimerkki kuva hyvästä chaseista. Valkoinen E30 Copan BMW on hyvin toistanut edellä ajavan luisukulman ja nopeuden ja tullut erittäin lähelle liidiä. Eturenkaiden kohdille nyt ei sitten niin kuin mahu enää Kouvolan sanomakaan käytännössä, eli hiiren kursorista näkee, niin tuohan nyt jo vähän niin kuin osuukin tuossa hipoo jo toisiinsa. Ja vaikka Kouvolan sanomat on nykyaika ohkainen läpyskä, niin no ei se kyllä tuosta, se saa sitä kyllä runnottua tuosta raasta enää läpi. Että näin lähellä parhaimmillaan mennään, ja jos tässä on nopeutta yli 100 kilometriä tonnissa, niin ei tää mikään nyt pikkupoikien suditteluleikki on, vaan ihan niin kuin erittäin vakavaa moottoriurheilua. No sitten se kaikkein hauskin osuus. Minkälaista kalustoa tässä driftingissä sitten oikein on?
käydään läpi keskeisiä huippukuljettajia myöskin. Driftingissä käytettävä kalusto. The fun part. Autot on takavetosia, raskaasti viriteltyjä ja muuteltuja, hirviöitä ja hävittäjiä. Ja auton pitää alun perin olla takavetoinen tai sitten nelivedosta muutettu takaveto Driftmastersin luokitussäännöissä. Eli etuvedot eikä etuvedosta ei saa konvertoida takavetoa. Ja moottori nyt sitten voi vaihtaa ihan mihin tahansa tehokkaampaa, jopa vierasmerkkiseen sellaisen. Ja myös jopa kemiallinen ahtaminen on sallittu. Eli toisin sanoen esimerkiksi ilokaasut tai muut vastaavat, jos haluat nyt happopolttoaineita, mitä kaikkea voikaan nyt työntää sitten imusarjaa polttoaineen lisäksi. Moottorin viritys on siis täysin vapaata, ei minkäänlaista tehokattoa, ei kuristimia ennen turpoa, ei polttoaineen virtausrajoituksia niin kuin Formula 1, ei mitään. Ja vaadittu polttoaine on ainut käytännön pakko Driftmastersissa, koska laji on siis myös ympäristöystävällinen. Tässä käytetään yleensä korkeaseos etanolia E85 tai E100 saa myös käyttää. Esimerkiksi norjalainen Thor Arnekvia käyttää E100, mitä on Norjassa helpommin saatavilla. Mutta ei ole pakollista, kunhan se on etanolipohjasta ylipäänsä. Ja mikä sen parempaa, koska siinähän on korkeampi puristuskestävyys. Korkeampi oktaniluku niin sallii suuremmat tehot moottoreista. Ja tehot on siis nyt yleensä 750 kaakista aina 1200 kaakkiin. Esimerkiksi tällä kaudella Driftmastersissa. Et se mikä alkoi joskus, kyllä minä muistan sen Top Gear-pätkän, se oli joskus 2006, niin Japanissa driftattiin 500 kaakin tehoilla. No nyt se on, että pistä siihen toinen 500 täyteen tonniin. Päästään tämän päivän driftingiin, mitä se on tänä päivänä. Yleisin moottorityyppi, mitä driftikalustossa on, niin se on suorakutonen tai V8 sitten. Että nelipyttyisiä ei enää ole, mutta eipä ne noilla teholla paljon kestäisikään. Ja iskutilavuudet on siinä vähän alle 3 litrasta aina 7 litraa asti. Koska esimerkiksi se kanalainen korvettikuska ja 7 litrasella korvetella, niin se nyt vähän nostaa iskutilavuusrajaa, että minkälaisia kaikkia moottoreita on. Vaikka yleisimmin tässä nyt suurin osa porukkaa ajaakin 3 litrasella suorilla kutosilla, mutta on myös ollut 6 litran V8 turbolla ja sitten 7 litraa Corvette Z06. Se on muuten vapari se kanadalaisen taistelijan vehe. Mutta viime kaudet minä muistan Erik Kotsalla jo 6 litrasella V8 se on se, tai 6,2 se on se LS, se Chevin LS-moottori turbolla, siinä on 1000 kakkia. No siinä on just tyypillinen Driftmastersin osanottaja, joka vetää aina lujaa ja on erittäin näyttävän näköistä menoa lajittelussa. Benediktas Zerba, liettuinen Baltian mestarin tyylinäyte. Ajokkina BMW E92 Coupe. Mutta moottorina on sitten kuitenkin Toyotan 2JZ, koska sarja sallii sen, että voi vaihtaa ihan mihin tahansa moottoriin, vaan sinne pellin alle. No Zerba ajaa 850 hepan tehoilla. On todennut riittäväksi tähän touhuun. No, Terva ja Janne, joka on Rintasen Jussin entinen mekaanikko sanoi, että siinähän se 900 kakki riittää kyllä driftingiin, että ei paljon yli sen ole juurikaan tarvetta, mutta kovempiakin teholukemia on joillain, mitä vilkuillaan seuraavissa dioissa. Yleisemmin käytettäviä moottoreita on toistaiseksi esimerkiksi vielä nyt tämä täysin legendaarinen Lege Itemi 2JZ. Se on viritysmoottorien legenda. 3-litrainen suorakutonen turbo, missä on vakiona 280-320 heppaa, mutta on käytännössä siis vakioautossa 500 heppanen moottori tehtaalta ja sietää 500 hevosvoiman tehoja viritettynä. Ettei muuta kuin isompi turbo ja sitä supportaavat
muutokset vaan sitten moottoriin, niin kestää ylipäänsä sen yleensä. Männän mitat 8686 eli 4 on ja käytännössä kierroskone siis. Lyhytiskunen kierroskone käy kauniisti ja nätisti ja ujeltaa hienosti yläkierroksella. Tässähän puhdistussuhde oli vielä, kun tämä on vanhan liiton moottori, niin 8,5. Ja on myös useimmiten, ei ole kaikissa moottoriversioissa välttämättä, mutta useimmiten on myös muuttuvat venttiilien ajoitukset. Mutta onko ne kytketty pois päältä sitten drifting-sovellukseen, niin saattaa olla. Ei välttämättä. Riippuu nyt sitten moottorin virittäjästä ja kilpatallista. No yleensä Driftmastersissa ajetaan 2 itsatalla ne 800-1100 heppasilla sovelluksella. On niitä joitain, jotka ajaa allekin tuon kyllä tosi. Ja sitten useimmiten Sovila Stroker-sarjalla iskutilavos on nostettu 3,4 litraseksi. Niin saadaan sitten myös sitä alavääntöäkin. Tehoalueen laajuutta. Ja saadaan vähän isompi ahdin heräämään aikaisemmin. No Infinjectorin Toyota GR86 siinä kuvissa. Tehot hän ilmoittaa 999 hevosvoimaa. Aika kesy ei olisi 1000 heppaa Jussilla. Voi voi. Miten hän tuonne pärjää oikein? No sitten sarjan moninkertainen mestari Peter Weinzecki. Uusi Supra. Uuskoppainen Supra, niin tehot on peräti 1100 hevosvoimaa ja lähemmäs 9000 kierrosta minuutissa kiertää hänen koneensa. Ja ihme, jos hänellä välillä on ollut teknisiä ongelmia tai muuta ylikuumentumisia. Yksi suosikkikuskeja, mitä yleisö seuraa, erittäin näyttävää vetoa, niin Jussilla kuin Weinzekilla. Ja yksi niitä, mitä kannattaa uusien katsojien seurata. No seuraava sitten. Nouseva tähti moottoreissa. BMWn S58. Tämä on nyt sitten se tuleva 200 manttelin periä. Syvä hiljaisuus ja huokaus. Alunperinhän tämä on siis myöskin 3-litrainen suorakutonen, missä on painotettu enemmän pitempää iskua, antaa paremman alaväännön, ala- ja keskikierrosväännön. Ja koska tämä on suorasuihkutteinen kone, niin puristussuhde on sitten jo 9,3 vakiomoottorissa. Ja tässähän on siis Rajotin vakiona jo 7200. Ja venttiilien ohjaukset on sitten jo huomattavasti monimutkaisempia verrattuna siihen 200. On vakiona jo imu- ja pakonokalle on muuttuvat venttiilien ajoitukset ja sen lisäksi on myös muuttuva venttiilien nostokin tämän BMW Valvetronic-järjestelmän myötä. No tehot siis BMWn urheilumallista riippuen on vakiona 460 heppaa - 550 heppaa. Ja minä nyt kasasin tähän kalvolle nyt sen, missä on tiettävästi toistaiseksi suuritehollinen sovellus tälle BMW S58-koneelle, eli BMW M4 CSL, missä on 550 kaakkia ja 650 newtonia. Huippunopeuskin on 300 kantturoilla taatusti, vaikka olisi vähän kovempikin vastatuuli. Ja 0–100 menee ripeää tahtia ilman, että tarvitsee ketään hävetä. Ja paino on muuten vähän painavampi tuo BMW M4 nykyään. Se ei ole ihan enää urheiluauton kategoriaa melkein sovi, mutta aika hyvinhän tuo kulkee radalla joka tapauksessa. Pystyy hyvin peittämään sitä raskasta omaa painoa. No sitten jos tuo tuntuu kesylle ja niin perheautomaiselle tuo 7200 Rajotin, niin edellisen sukupolven kone oli sitten S55. Sitä sai esimerkiksi tuommoisessa BMW M2, niin se kiersi vakiona peräti 7600 kierrosta, mikä on aika kova turbomoottorille ja tämmöiselle urheiluautolle, mikä nyt ei varsinaisesti ihan ole kuitenkaan sitten mikään eksoottinen tai superauto. Että siinä on sitä tehoalueen laajuutta sitten. Kummasti vakioautoa. Niin, yleensä vaparit on kiertänyt
korkealle kiertävistä vapareista, no tässä on vaikka niinku muinaiset nelipyttöiset, niin kuin Hondan K20 kiertää vakiona 8000 ja välillä vähän päällekin. Niin. Ja muut vastaavat, kaikki ne Mitsut ja Nissanin parat, ne on kiertänyt semmoista 8 tonnia. Ja nykyään myös jopa Mazda MX-5 kiertää 7500 vaparina. Niin toi, että turbomoottorissa on yleensä ollut pienempi se tehoalue sen turbon takia. Se pitää olla paljon tarkemmin ja hienommin tehty, että jos on korkealle kiertävä turbo, niin tuo 7600 on aika kova ja himoittava urheilumalli. Turbomoottoriksi kiertää kuin vapari, niin kyllä. No sitten minkä takia tämä S58 olisi Driftmastersia tulossa kovasti ja mistä on olemassa kymmeniä YouTube-videot, esittelyvideot tästä moottorista. Red Bull Drift Brothers ajoi tämmöisenä show-tempauksena 1000 hevosvoiman tehoilla kymmeniä drift-tapahtumia läpi näillä S58-pohjaisella M4. Eli moottori oli alakerraltaan vakio, käytännössä vakio, vain ulkopuolisia muutoksia. Eli tuo twin turbosetuppi oli vaihdettu yhteen isoa turboa ja sitten laitettu isommat suuttimet, ja oliko osaksi myös imusarjaa lisätty, koska ne on suorasuihku, niin sitten myös imusarjaa lisätty lisäsuuttimia varmistamaan polttoaineen saanti, että tehot oli saatu ylös. Ja myös toki suuremman tuoton korkeapainepumppu myös polttoaineelle. Ja isompaa välijäähytintä ja pakoputkea tietysti. Niin aika kova tämmönen 10 driftitapahtumia tonnilla. Ja sitten kun tämä moottori vietiin lopulta viralliseen BMW-moottorihuoltoon Saksassa purettavaksi, siinä BMW-moottorihuollon oikein sivuseinässä oli BMW M-logot ja kaikki, niin siitä moottorista ei löytynyt kulumaa siis ollenkaan. Eli ne olivat siis kuin uusia. Eli käytännössä meillä on uusi legendamoottori syntynyt. No nyt sitten tähän rakoseen sitten sattui hyvin Adam Zalewski, joka on driftingin Euroopan mestari vuodelta 2017. Se ajoi ennen Toyota GT86, missä tämän kyseisen auton pelin alle 2 jitseta, mutta sitä kun joutuu aina vähän ylivirittämään ja oli vähän kaikkia luotettavuusongelmia, niin se sitten tästä Drift Brothers-hommasta huumaantuneena tai muuten sitten inspiroituneena sitten kyseli, että olisiko teillä, että saisiko tuon S58 niin kuin mullekin, niin kyllä saa. Koska nimenomaan ongelma on siinä, että BMW M4 nyt on liian iso, liian pitkä, liian painavallaksi ja kilpailukykyinen driftingissä ylipäänsä. Eli soveltuu kyllä show-tapahtumia muuten, mutta että jos tämän S58-moottorin saa tähän kevyempää GT86, niin meillä olisi aika voittajakompo sitten kyseessä. Ja nyt tämän hyvinhän tuon Zalewski on nyt sitten saanut tuon S58-setupin pelaamaan. Tällä kaudella ei ole ollut tekniikkaongelmia moottorin suhteen. Tehot on siinä 1000 hevosvoimaa jo on kestänyt. Tämän tarinan se nyt kertoi sitten Suomen osakilpailussa tämä Zalewski. Tämä oli kaiken näköistä pikkuongelmaa ja muuta mielenkiintoista sen 2 itsetan kanssa, mutta sitten hyvin Drift Brothersin ja Zalewskin välinen yhteistyö sitten lähti tuosta sujumaan. Löytyi hyvä moottori hänelle. Force is strong with S58. Ja on muuten sitten löytänyt S58 esimerkiksi Mika Keskikorven kilpurin pellin alle. No BMW muitakin moottoreita on sitten hyvin edustettuna. Että Kevin Pesurin BMW E46, mikä näyttää ihan M2 luukalaikilta. Niin moottori on E3 6M3 3-litrainen. Suora 6 turbolla ja BMW vaihdelaatikko ja BMW perä. Ja Kevin Pesura on 2024 mestariehdokas. No Marko Zakarov sitten taas puolestaan ajaa BMW 4,4 litraselle V8. Sillä mikä nyt on aika monessa BMW nykymallissa ja urheilumallissa myöskin, esimerkiksi BMW M5 vakiomoottorina. Zakarovin
Marko Zakarolin tehot on 900 kaakkia, mitä hän ilmoittaa. Hurjan näköinen Mad Max-vehe ja aina vetää lujaa. Yksi suosikki driftaista seurata lajittelussa. No sitten, dieselilläkin voi driftata, niin kuin suomalainen Black Smoke Racing-tiimi. Moottorina on Mercedes-Benzin 3,2-litrainen suorakutoinen OM648 turbodiesel. Tämä on esimerkiksi Väyrys Mersusta löytävä moottori. Vakioteho 204 hevosta. No Black Smokella se on sitten aika lailla enemmän, eli teho on peräti 800 hevosvoimaa ollut maksimissa ja 1200 newtonia vääntöä. Ja nyt sitten mun esityksen kriitikko voisi sanoa, että kun nämä turbot on Combod-kytkennällä laitettu, että eihän siinä kahta isoa turboa, vaan toinen on pieni turbo ja toinen on iso. Joo, kyllä mä sen ymmärrän, mutta Black Smokella se pienempikin turbo on ihan jäätävän kokoinen ahdin. Puhumattakaan sitten siitä isommasta. Eli Combod-kytkennällä pienempi ahdin ahtaa isompaa ja saadaan laajempi tehoalue. Ja ahtopainet on peräti 5,5 baaria. Ei ihme, jos joskus Black Smokella vähän muutama polli on jäänyt sinne radan varteen ja saattanut vähän Mersun matka hyötyä kesken drifting. Ja 6000 se ottaa kierroksiin, mikä on lähestulkoon alkaa olla siinä rajoilla, että polttoaine kerkii nopeasti palaa sillä pytyssä. Äänet on sen mukaiset. Tuo nakamaailman lopun vehe. Mustaa savua tulee putkesta ja valkeata savua renkaista. Siinä sitten yhteissavu. Määrä on ihan melkoinen. Ja melkein jo suurempikin kuin monella kilpakumppanilla. Että harmittaisi jäädä dieselille, mutta moni on jäänyt dieselille driftingissä. No James Mayn legendaarinen Top Gear-pätkä, missä hän haastatteli Mika Häkkistä silloin muinoin, joku 2007. Että mitä on suomalainen sisu? No, mun vastaus on siihen, että otetaan osa driftingin mestarien liigaan dieselfarmarilla ja joka kerta päästään lauantain päätapahtumaan kaavioon lajitteluiden jälkeen monin kannattajan fanien riemuksi. Ja tää on kerännyt sitten yleisöä ja kannattajia seuraajia kyllä tuhansia ja taas tuhansia YouTubessa esimerkiksi ja tapahtumissa. Kuljettajana toimii Black Smoke Racingillä Teemu Peltola. Ajokkina on siis Mercedes-Benz korimalli A203.5 turbodiesel. Ja näähän on siis kaikki hiilikuituu nykyään. Ettei siinä nyt enää pelti ole, jos sitä meinasitte tai ajattelitte. No sitten yleisemmin, ei varsinaisesti yleisemmin käytetty enää moottori, mutta yksi mielenkiintoinen tähtimoottori on Dwayne McKeeverille. Sillä on nimittäin Skyline GTR:n RP-moottori Nissan S13 kopassan. Että siinä saattaisi monen vanhan koulukunnan tuunari ja virittäjä, jotka joskus 20 vuotta sitten näitä laitteli. Niin ja eritoten silloin, kun Skyline rupesi Suomenkin maaperällä ilmaantumaan enemmänkin, muuten kuin Helanon Henkan tuomana silloin muinoin, niin saattaisi ehkä silmänurkka vähän kostua katsellessa Dwaynen ajoa. Telege itemi Nissan S13 ja puristinen Nissan Drifteri, moottorina 2,8-litraseksi suurennettu RB, sanotaan sitten RB28. Tehot 1000 hevosvoimaa. Ja Dwayne ajaa sitten aina erittäin aggressiivisesti ja lujaa ja todella suurella kulmalla. Ja mä koko gridin korkeimman isoimman takaspoilerin. Että siellä missä RP-kone rätkii rajoittimen erittäin kuuluvasti, niin siellä Dwayne McKeever driftoi. Ja on myös Euroopan mestariehdokas 2024 kaudelle. Mutta pystyykö hän ottamaan mestaruuden tällä kaudella? Se jää nähtäväksi. Kuvassa Dwayne liidaa lujaa. Perässä yrittää pysyä muuan James Dean
Nissan S15 plus 2 JZ kombolla. No sitten. Käydään kaikki suomalaiset läpi. Suomalainen pilotti ajaa sitten NASCAR V8 oikeasti. Eli Heinosen Lauri, mikä ansaitsee kyllä melkoista huutoa ja on myös Euroopan mestariehdokas vuodelle 2024. Ja on moninkertainen Suomen mestari. Ajokkina Nissan S13 ja moottorina on mekaanisesti ahdettu NASCAR-kilpa-auton V8-moottori. Tehot on noin 1000 hevosvoimaa, riippuen nyt viritysasteesta ja uusimmista säädöistä, mutta siinä 900-1000 hevosvoiman kantturoilla on Heinosen kilpurin tehot pyörineet. Ja kierroksia on maksimissaan aina 9000 asti ja äänet on sen mukaisesti. Tämä on gridin äänekkäin ja upeiten laulava hävittäjä. Ja nyt tämä on Dwayne McKeeverin arkkivihollinen. Monet kovat kaksintaisteluskapat on olleet näiden kahden legendaarisen Nissan S13 kesken. Ja moottoritkin kun niin eri maailmasta laulaa niin eri tavalla. Ja on yksi yleisön suuria suosikkeja, mikä erottuu heti silloin kun Lauri lähtee vetämään, että no nyt on vauhtia ja showta. Eikä, nyt ei enää vaan niin kuin perustavalla tässä suunnitella, vaan nyt vedetään lujaa. Kaikki tämän striimin katsojat, niin kannustetaan Lauri Euroopan mestaruuteen. Ja Laurin ajossa on sitten aina kulma ja vauhtia. Tulkaa perässä miten tuutte. Siinä on viesti Chase-kuskille. Sille polosille, joka joutuu Laurin kanssa paria joka avioon samaan aikaan. Muita huomattavia kuljettajia heidän kalustoaan. Vihollisen kasvot. Shanahanin veljekset tuki on muun muassa Red Bull ja lienee koko Irlannin valtio. Tälle veljesparilla on käytössään Toyota GT86, mikä tuntuu sopivan driftingin aika hyvin. On pieniä, ketteriä ja lyhyitä, joten puolenvaihdot ja luisuunlähdöt on todella nopeita ja aggressiivisia. Moottorina 2 JZ, tehot peräti 950 hevosta. Conor Shanahan on Euroopan mestari 2023, on myös mestaruusehdokas tälle vuodelle. Se on tämä sininen auto tässä. Tämä on sitten Jack Shanahan, tämä valkoinen Helixin sponsoroima GT86. Jaakokin on kaksinkertainen brittien mestari ja Venäjän mestaruussarjan voittaja. Niin huomattavaa on se, että vaikka Drift Masters on käytännössä Euroopan mestaruussarja, niin kuitenkin siellä on myös japanilaisia ja amerikkalaisiakin kuljettajia kaikilta mantereilta. Ja sama myös pätee sitten, että vaikka olisi Venäjän mestaruussarja, niin siellä on myös näköjään Jack Shanahankin ajanut voittanut sen. Että ei ole nyt ihan niin justiinsa, vaan tämmöistä ihan sopivan rentoa show-meininkiä. Tyylilajien tyylilaji. No sitten myös suuri herra James Dean ajaa Drift Mastersia meidän kaikkien muiden harmiksi. Maailman menestyneen driftin kuljettaja. Lukuisia Drift Masters-mestaruuksia. Sen lisäksi myös Formula Drift-mestaruuksia. Ja Irlannin mestari ja sellaista. Ajokkina hänellä tällä kaudella on kuvan kaunis Nissan S15. Suluissa 14.9 korimalli. Moottorina 2 JZ. Dean tyytyy 900 hevosvoiman tehoihin. Ennen James Dean on ajanut BMW E92 korilla ja sillä on 2 Drift Masters mestaruutta Bemarilla, jolloin hänen moottorilla myöskin 2 JZ. Eli hyvin Bemarillakin voi pärjätä ja on James Deanin mukaan parempi vetopito pitkittäin Bemarissa kuin Nissanissa. Että ei se ole vaan täysin niin kuin japanilaisten korimallien ylivaltaa tämä, vaan että Bemarilla oppii driftaamaan ja säätää sen kohilleen ja tehot riittää, niin kyllä voi voittaa mestaruuden.
ihan hyvin myöskin saksalaisella autolla. Ja on voitettukin. No, muita huomattavia kuljettajia, esimerkiksi Adam Zalewski, Drift Masters-mestari vuonna 2017. Se oli tyyli 17- tai 18-vuotias, kun se voitti silloin Drift Mastersin. Eli tämä Puolan Kalle Rovanperä, puolalainen ihmelapsi, joka on aloittanut. Se oli tyyli ihan naurettavana aikaisena, just kanssa joskus 12-vuotiaana moottoriurheilun ja driftingin. Ja vetää aina myöskin todella lujaa ja tarkasti. Ja Conor Falvey, tämän kauden uutuus Drift Games-tiimissä, 16-vuotias driftaaja, joka jätti muun muassa Riikan kilpailussa sitten Thor Arne taakseen paria jossa, ja meni siitä kaksintaistelusta jatkoon ja vetää muuten kovaa. Että viihdykettä ja erilaisia kuljettajia kyllä riittää, ja eikä tässä muuten vielä kaikki. Nimittäin naisiakin on mukana, ja siis radalla eikä vaan katsomossa. Liettuan drift-tiimiin kuuluu Sandra Drift Happens, mikä on siis taiteilijan nimi. En edes yritä lähteä lausumaan hänen sukunimiään, mikä omasta tyyliin 4-5 konsonanttia peräkkäin. Tyttömäisen tyylikkäällä bemarillaan. Ja sitten suomalainen Krisse Aalto, tubettaja, driftingin SM-sarjan monivuotinen koluaja ja erinäisissä auto-ohjelmissa ollut vieraana sen koko maailman sivu jo. Kuuluu suomalaisen Power to Drift-tiimiin. Ja on muuten myös villinä korttina seuraavassa Unkarin osakilpailussa, eli kaikki nyt naisetkin kannustamaan Krisse Aalto sitten hyvään suoritukseen. Ja vetää muuten sitten paremmin kuin moni mies, että siinä saattaa naama vähän punottaa, jos Krisse Aalto veti paria kaaviosta jatkoa. Onko tämä nyt monipuolinen sarja, niin kyllä on nuoria Top Gun -tähtiä ja on naisia. Ja on moninkertaisia maailmanmestareita ja on muuten paljon suomalaisia mukana. Eli sopii hyvin suomalaiseen makuun tämä meidän uusi autourheilu. Suomalaiset hävittäjälentäjät Drift Mastersissa. Rintasen Jussi Finnictor Drift-tiimissä, Drift All Stars-mestari vuodelta 2012. Kaluston on erittäin näyttävä Toyota GR86, moottori 2JZ. Heinosen Lauri. Tavoitteena on Euroopan mestaruus tälle kaudelle Heinosen Drift-tiimistä. On myöskin monenkertainen Suomen mestari. No, Teemu Peltola Black Smoke Racingista ajaa tällä dieselillään 5.5 barin ahtopaineet. Extreme Drift Challenge-mestari vuodelta 2009. Ja sen verran täytyy sanoa kyllä Teemusta, että se voittaisi dieselillään Suomen mestaruuden, jos se vaan viittisi tulla tuolla kalustollaan ajamaan. Mutta Drift Masters on hänelle oikea paikka. Mitäpä sitä, kyllä sitä vanhalla päivällä kerkii Teemu vielä sitten SM-kisojakin dieselmersullaan käydä koluamassa. Uusia suomalaisia haastajia, Mika Keskikorpi. Nykyään moottorina S58, tehot on noin 800 hevosta tai alle. Taisi olla viimeisin dyno 750 puolella. Siinä kantturoilla on pyörinyt Keskikorpin moottorivalinta aivan oikein. Tässä on sitä luotettavuutta sitten Mikallekin ja pystyy keskittymään itse ajamiseen ja suoritukseen, eikä vaan jatkuviin moottoriongelmien parsimiseen per kisaviikonloppu. Ja yksi Suomen menestyneimpiä driftaajia Juha Pöytälaakso näyttävällä BMW Eurofighterilla. Minun varma nyt aivan Pöytälaakson moottorista se on BMW S55 tai S54. Mutta kauniisti se laulaa ja tehot sillä oli viimeisin dynolappu oli 750. Moninkertainen Suomen mestari ja Drift GP-mestaruus vuodelta 2017. Ja tämä on se Power to Drift-tiimin toinen osapuoli, kun Krisse Aalto oli se kauniimpi osapuoli. Eli tervetuloa siis Drift Mastersiin. Drift Masters on mestarien liiga, Top Gun. Sarjan kuljettajat on siis järjestään ja valmiiksi yleensä kansallisia mestareita tai eri drift-sarjoja tapahtumien mestareita. Täällä ei huonoja kuljettajia enää ole, eikä aloittelijoita.
Tai sitten on näitä ihmelapsia, jotka kuitenkin kuuluu Driftmastersiin, niin kuin Conor Falvey tai Adam Zalewski, joka on driftannut 8-vuotiaasta lähtien. Tässä sarjassa me lennetään autolla kovempaa kuin missään muussa sarjassa ja lähempänä toista autoa kuin missään muualla. Ja se kuuluu sarjan sääntöihin. Ja pari ajon nimenomaan siihen, mitä Chase-kuskin pitää tehdä. Ja koko sarja huipentuu Puolan jalkapallostadionille kuukauden päästä. Ja minne rakennetaan erikseen driftirata, ja mikä on samalla maailman suurin driftitapahtuma ja show. Ja se asfaltti tehdään sinne tapahtumaan vain ja ainoastaan tätä varten ja puretaan sen tapahtuman jälkeen pois. On uskomatonta meininki. Se on sitten ihan koko ajan vaan yhtä huutoa ja showta. Eli osakilpailut on siis 2-päiväisiä megatapahtumia. Ensimmäinen päivä lajitellaan yksin-ajoa ja päivän päätteeksi ajetaan päivän parhaiden kanssa minikaavia, mistä saa lisäpisteet sarjamestaruutta varten. Ja sitten on se toinen päivä, mikä onkin sitten päätapahtuma. Ensin ajetaan se top 3-2 kaavioajot, jonka jälkeen pidetään 2 tunnin tauko, joka tiivistyy sitten illan elokuvaan, jonka nimi on top 16 kaavio. Ja siinä ajetaan sitten niin pitkään sitä top 16 kaavio, missä aina kustakin taisteluparista parempi menee jatkoon, että se voittaja löytyy sitten finaalissa. Ja myös sitten pronssillekin ajanut omassa pronssitaistelussaan. Ja siellä voi sitten tapahtua ihan mitä tahansa, kun silloin viritetään ahtopaineet huippuunsa ja vielä otetaan se yksi napsu sitten lisää vauhtia ja yritystä, koska silloin nimenomaan kaikki haluaa päästä siitä taisteluparista aina välittömästi jatkoon, koska sitten jos sä tiput, niin se olisi, että sun päivän ajot ja tapahtuma oli sitten siinä ja siellä saat ne pisteet, mitä sait sitten siitäkin sijoituksesta. No, kun ilta hämärtyy drifting-sovin vain jatkuessa, niin sitten kaivetaan myös Driftmastersissa liekit ja pyrot esiin ja viritetään kilpureihinkin alustavalot ja muita lisävaloja, että saadaan showhin vähän lisäpotkua. Tunnelma sitten parhaimmillaan kuin Walking Deadistä, Mad Maxista ja parhaastakin toimintalokuvasta yhtä aikaa, kun Driftmasters iltashow alkaa. No tällä kaudella sitten iltakisoja on Unkari, mikä on sitten muuten tänä viikonloppuna ajettava seuraava kilpailu. Lajittelu taitaa 23. päivä ja itse päätapahtuma 24. päivä lauantaina. Tyylinäytteen antaa tässä iltasovissa Piotr Weinzek, joka on moninkertainen Driftmasters-mestari. Perässä tulee muuten Conor Shanahan. Ja tämä on Saksan Ferropoliksen kisasta. Siellä pyrot aina seuraa, kun autot menee, niin liekki tulee siinä samalla, kun autot menee. Ja savu on ja valoa ja kaikkea. Ja sitten välillä, kun osuu toisensa nuo autot, niin sitten on myös kaikkea auton pellin kappaleetkin on sitten ilmassa ja romua, että sitten saadaan näyttäviä elokuvallisia hidastuksia. Se on oikein kunnon show. Mutta aina emme sitten putkea, kun tultiin Driftmastersiin joistain muista alasarjoista tai paikallissarjoista. Että tässä on nyt esimerkkinä Naoki Nakamura, joka on Japanin mestari, jolle Driftmastersissa ei menestystä paljon suotu. Ja ajot meni miten meni. Ja Driftmastersissa on ton muut kilpailijat vaan huutia ja kyytiä. Ja vaikka drifting on kuitenkin sitten lähtöisin lajina Japanista, niin se kulttuuriero ja se suoritustaso, mitä Driftmastersissa vaaditaan, niin se ei mätsää japanilaisia. Mutta nyt on sitten Drift Gamesissa on myös kuitenkin onneksi japanilainenkin mukana tuomassa japanilaista kulttuuria ja näkemystä driftingiin, Ryose Agibo, onneksi. Eihän tästä nyt tulisi yhtään mitään, se olisi drifting-sarja ilman japanilaista. Sittenhän me ottaisit kyllä lopparit itse. Sen lisäksi myös yhdysvaltainen YouTube ja Drift HQ-yrityksen omistaja, viritysosakauppiansa vastaava Adam Meltzer tuli Driftmastersiin, mutta alku on ollut hyvin kivinen tällä kaudella. Pölly on tullut esimerkiksi vaikeista radoista. On osuttu seinään ja ei ole osunut kohilleen suoritukset. Ja sitten on ollut vähän kilpailijat kitöninyt siinä välillä samalla.
Ei tänne tulla vaan tubettamaan. Tää on Drift Masters, tänne tullaan driftaamaan. Ja toivotaan nyt kuitenkin urheaa ja pysyvää jatkoa Adam Eltselle, että kyllähän tuli ihan ajaa osaa ja hyvin vetää. Ja edustaa nyt toistaiseksi ainoana Yhdysvaltojen. The Make America Great Again, Adam Eltse. Tämä saattoi tulla ehkä pien kulttuurisokki hänellekin. Menestymään tottunut jenkkidrifting piireissä ja sitten Drift Masters onkin tämmöstä. No, sarjan esillepano ja näkyvyys. Ja selostajana Drift Mastersissa toimii David Egan ja Ian Waddington. Ja ratahaastatteena toimii Becky Evans, mikä nyt on monista muistakin YouTube-autovideoista tuttu. Ja ovat tehneet kaikenlaista. David Eganilla on oma Drift Games-kanava ja oma tuunauspaja ja oma YouTube-kanava myöskin. Ja selostusta ja selitystä ja suoritusten pisteytysten perusteita tulee koko ajan katsojille, että uudetkin pääsevät mukaan, koska drifting on niin kovassa nousussa, niin näitä perusteita pitää aina sitten kerrata jo, että mitä tapahtui ja miksi ja minkä takia joku sai jotkut pojat ajostaan miksi ei saa. Ja koko ajan luodaan tunnelmaa, kertoo klippi-klipiltä jenkkipapatustyyliin, miten kuljettavat onnistuvat, kun auto etenee radalla. Ja puhe ei hyydy edes loppuaikoina, kun romuksi menneet autoja korjataan pois radalta, vaan tunnelmaa luodaan koko ajan. Lähetysten musiikeista esillepanosta vastaan modernit tuottajat ja DJt. Esillepanos on aina joka kodin subwooferijärjestelmiin kurmuuttavat rap-beatit. Ja nyt milloin on seuraava osakilpailu? Nyt kaikki mukaan kannustamaan Lauri Heinosta ja myös muitakin suomalaisia. Niin Unkari 23.8. on lajittelut ja 24.8. eli kohta lauantaina on sitten top 32 ja sitten illan elokuva top 16. Ja näkyvyys on sitten, että lajittelut on 23. päivä YouTubessa Drift Masters-kanavalla. Eli laita vaan YouTube Drift Masters, niin löytyy lajittelu. Ja 24. päivä sitten KV tuolla top 32 top 16, niin se on vain Red Bull TV:ssä. Eli älylaite-apit ja tavalliset nettiselaimet PC:lle, esimerkiksi Firefox Edge. Kun laittaa Google-hakuun nyt vaan Red Bull TV, niin ensimmäinen linkki vie siihen live-eventsiin ja löytyy sitten Drift Mastersin nämä top 32 ja top 16. Omeni aikakonttereineen vielä, mikä tikittää siinä, että milloin alkaa. Ja huomio nyt myös siitä Unkarista top 16 on iltakisa, eli kilpailijat virittää ne on alustavalut ja muita lisävaloja kilpureihinsa. Ja sen lisäksi ilmeisesti pitäisi olla myös pyrot mukana, ne on todella näyttävä elokuvallinen show tarjolla kaikille uusille katsojille. Ja siitäpä sitten hämmästelemään ja ihmettelemään, että ei voi olla totta. Drifting on siis moottoriurheilu, se saa sinut tuntemaan hämmästystä, ihmetystä, epäuskoa, jännitystä. Iloa, siis vau mikä show. Blur siis, ei ole totta. Onnistumisen riemulku. Suosikkikuski veti hyvin, yes. Sitten huudetaan kovaa TV:n ääressä. Raivoa, jos tuomarit omasta mielestään tuomari on ihan väärin, antoi vääriä pisteitä. Tai taisteluparista meni väärä ukko jatkoon. Ja ainakin vähintään vannotaan, että itse ollaan tuomareita ensi kaudella siellä Drift Masters-ympyröissä. Siellä kopissa antamassa pisteitä. Niin saadaan oikeus toteutumaan. Vihaa, jos typerä kuski, joka osaa driftata, pitäisi lähettää jonnekin erittäin pitkälle. Joka pilasi hyvän, suomalaisten hyvät kisat ajamalla miten ajoi ja mitä ei pystynyt ollenkaan seuraamaan. Myös rankkoja pettymyksiä, jos suosikkikuskilla hajosi auto tai ajot meni miten meni, pyörähti kesken driftin. Ja tuloksena 0 pistettä. Ja ylipäänsä semmoista tunteiden vuoristorataa ja aaltoilua. Siinä missä formulassa ehkä viimeiset kierrokset voi taistelulta olla semmoista tunteiden vuoristorataa ja aaltoilua ja jännitystä, niin drifting on koko ajan taistelua. Ihan koko ajan ollaan niin kuin siinä taistelumoodissa, stressimoodissa. Ja seurataan varpaillaan jokaisella vedolla. Mennään kovaa ja tulee paljon savua. Ja välillä vähän liekkiäkin.
mikä tekee tästä oikein moottoriurheilun, niin sen lisäksi myös tapahtumien jälkeen niin on paljon myös väittelyjä, argumenttikiistoja baareissa, pubeissa, chattibokseissa, foorumeilla, kuskeista, radoista, autoista, tapahtumista. Ja itse ollaan tietävinään kaikki mahdollinen näistä asioista ja muut ei tiedä mitään. Eli se on siis oikea motorsportti ja oikea urheilulaji. Se saa sut tuntemaan. Drifting on poissa varjoista. Me ollaan täällä. Ja kausi huipentuu kuukauden päästä Puolan stadionille tämän Unkarin osakilpailun jälkeen. Te löydätte sitten kyllä jo Unkarin osakilpailun jälkeen sitten itsekin sen lähetyksen, mutta vielä minä voin tehdä teille muistutusvideon aiheesta. Katsotaan nyt vielä, vaikka minä tekisin kuinka hienon esityksen aiheesta, niin katsotaan nyt vielä kuitenkin sitten Driftmastersin itse koostama musiikkivideo aiheeseen, että minkälaista tämä touhu nyt sitten on. Video se kuitenkin parhaiten kertoo, ei tämmöinen staattinen esitys. Nauttikaa. We are heroes, heroes, heroes. Legends never die, never die. We are heroes, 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 heroes live forever. Legends never die. Coming out, coming out.